Niin näytetty johonkin metalliin, grafiittiin tai metalliin. Niin, jotain muuta. Jompikumpi grafiitti. Tää on hiottu tuosta pohjasta, ei tietysti tiedä. Ei hiottu, se näyttää tosi kiiltävältä. Toi pohja on kiillotettu mun mielestä kanssa. Eli täällä on Oiva Toikan signeeraus ja sitten myös hän on kirjoittanut siinä Albert ja Clara ja vuosi. Tää tuli Yhdysvalloista sieltä heidän kodistaan, kun se on ollut siellä. Joo. Se on tuonne pienoismaailma jotenkin. Mulla tulee mieleen joku huone. Joo. Vähän se semmoinen lavastemainen. Joo, vähän niin kuin odottaisi, että jotain alkaa. Toi mun mielestä toi rusehtava tausta tuolla on itse asiassa aika oleellinen asia, kun se luo sinne semmoisen kalvon. Hienosti. Hieno efektin tekee. Kyllä. Jäi mieleen. Ja toi on mysteerinen jotenkin toi koko teos. Ja tää on sellainen työ mun mielestä, mitä ei ole nähnyt niin kuin katalogeissa tai kirjoissa. Tai tämän tyyppisiä edes kauheasti. The kind of playfulness of Oiva's is only to me visible in this kind of like bird shape that's floating inside of there. So like it's this weird kind of like internal room with only this one little, in my opinion, this one little piece of Oiva stuck inside of it. Oivaahan kuvattiin, että Oiva oli tämmöinen niin kuin leikkisä ja huumorintajuinen ja hän oli hyvin tämmöinen niin kuin vapaa siinä tekemisessään ja ideoinnissa ja kaikki oli hänelle aina mahdollista. Niin tämän näyttelyyn valittujen taiteilijoita mun mielestä yhdistää tähän Oivaan nimenomaan juuri tämä tämmöinen niin kuin kokeileva, tutkiva ote siihen lasin tekemiseen ja sitten se, että on semmoinen oma tunnistettava tyyli ja semmoinen avoimuus ja jakaminen, että halutaan niin kuin jakaa sitä työskentelyä niin kuin myös muiden kanssa. You want to see, of course, this bottom here. First, it was, wow, this doesn't look like any Oiva Toika I've ever seen. But what I really was seeing in the piece was how, like, the material was working. I mean, one of the things that as a glass artist I really try to do is to let the material have its kind of voice in the process and in the piece. The way that those things, like those external marks, continuously reflect inside of that piece is something that makes glass really magical, and that's what I was noticing. Did you know already then what you were going to do yourself? No, I had no idea. So I was thinking about my head was like all over the place, all these different ideas. But what I was thinking was the shape was really important to me, but also letting the material be a part of the process. I ended up with this idea where it's an internally reflecting forest. Birch trees, for me, are synonymous with Finland. Like, glass and birch are the two things in my daily life that I think this is absolutely Finnish. So the birch tree was really, really important. The glass castings of birch trees and the external surface of birch trees. Yeah. What's the temperature of this wax? It pours best, I think, right around 70 degrees. And this is a flexible wax for jewelry. All of it? Yep. It's not common that I do casting, but I like the ability to change the process depending on my idea. The solid glass, the way that it reflects internally the light, but also has a really detailed external surface. It doesn't look the same if it's hollow or if it's blown or any other process. There's kind of a life inside of the
solid piece. So it was important for me to have that basically. I wanted to have similar shapes or exact shapes. So I made the rubber mold of the birch trees, and then I made a mother mold which holds the rubber. Then I was able to pour the wax in, but it leaves me with a birch tree made of wax. And then what I was doing was making a high temperature mold, melting the wax away, and then melting the glass into that cavity. So it's a lot of steps and a lot of process to say, I want this thing made of glass. It's not something that I find incredibly exciting, honestly. I think that the excitement comes when it is in the glass form. The material is so magical that it makes it worth the days or weeks of being alone in a cold room. No, I think it's okay. The nice thing is about the wax is once it's cooled and I pop it out of the rubber, I can kind of trim it. For me, glass is synonymous with sharing. It's really important to the material. It's really important to the artists who work with the material, and it's incredibly important to the people who don't yet work with the material. That we do share techniques, thoughts, processes. Can I take a photo? Sure. Okay. I started with glass at university, the Cleveland Institute of Art. The material drew me in, but also the community of people. That I decided I didn't want to be alone in a painting studio, or you know, I wanted to be with a group of people, and that's what glass blowing specifically, that's what it does. You know, it doesn't matter if I'm assisting or sweeping the floor, or I like to be there. Like that's it's home. The internal reflection of the glass is completely unique. The more I work with the material, which now is over 20 years, every day I learn something new. It's a mystical, magical material that most of us, all of us in the world, think of as like fragile, light, and transparent usually. But glass can be so strong and so not transparent, and it's just, it can be anything. Glass also has this innate kind of ability to be expressionist, because it can be all these different things, and sometimes at the same time. That it's, for expression, I think that it's hard to match the material. So that's why this particular exhibition, I think, is like really groundbreaking. I know that there have been like glass exhibitions in non-glass galleries in Finland before, but I think that this is, every time we can have one, it helps people to realize that the material isn't kind of pigeonholed. It's a huge deal for me, like really big honor for me to be invited into this exhibition. I'm the only not Finn in the group, and that's a tremendous honor for me, that I would be able to be in the group of amazing Finnish glass artists, honoring the commitment that Oiva Toikka had to glass. So that's really important to me, and it means a lot to me. There is canes ready, so we can start. Okay. Okay. Excellent. I will clean these.
Lasistahan monesti sanotaan, että kun sitä kerran kokeilee, niin siihen jää koukkuun. Ja kyllä siinä mun kohdalla kävi ihan sillä tavalla, että nuorena tyttönä 17-kesäisenä ensimmäisen kerran näin. Ja itse asiassa pääsin jopa kokeilemaan sulalasia. Ja niin sitten se on niin hullannuttava, kun se on niin älytön materiaali. Se on oikeastaan niin kuin ristiriitojen materiaali. Valuva hunaja, lötkö, pötkö ja sitten se on yhtäkkiä jää kylmä kalikka, mutta silti se polttaa. Se oli niin kuin kiehtovaa ja koukuttava, niin oli pakko lähteä opiskelemaan lasia. Mulla ei ollut tavoitteena silloin, että musta tulisi lasinpuhaltaja, vaan mä ajattelin niin, että mä haluan oppia niin kuin perusasiat siitä, miten se materiaali käyttäytyy ja mitä eri tekniikoita on mahdollista toteuttaa. Ja sit mä voin käyttää sit mun taiteellisessa työssä yhtenä materiaalina. Toki mua kiehtoo niin kuin lasin ja optiset puolet, miten valo taittuu ja näin. Mutta mulla se jotenkin on vielä semmoinen niin kuin tunteiden välittäjä tai semmoinen niin kuin tietynlainen herkkyyden ja semmoisen niin kuin hauraudenkin materiaali. Se semmoinen puhtaus tietyllä tavalla. Se on mulle keino niin kuin välittää sitä, mitä mä koen, että on kaunista, tai miten mä koen kauneuden, tai herkkyyden, tai jotain tiettyjä tuntemuksia. Tähän näyttelyyn mä teen seinäteoksen, joka voisi ajatella, että se on niin kuin ikkuna maisemaan. Ja tavallaan tämä viittaus tähän oivan työhön, mä koen, että se on ikään kuin huone, niin sitten mä jotenkin kuvittelen itseni sinne lasiteoksen sisään, siihen tilaan, ja sitten miltä sieltä näyttäisi, kun sieltä katsoisi ikkunasta ulos. Mä oon ihan hurahtanut filigraanitekniikkaa, jolla saadaan sitten aikaiseksi lasiin esineeseen säännönmukaisia raitoja, mutta mä vien vähän niin kuin eri suuntaan sitä, eli mä pyrin rikkomaan semmoisen säännönmukaisuuden siinä raidotuksessa, että se olisi mahdollisimman semmoinen sekava ja sotkumainen syherö. Ehkä vähän sellaista maalausmaista tai piirrosmaista jälkeä, mitä mä tavoittelen sillä, mitä mä nyt teen tähän näyttelyyn, niin mä vien näitä puikkoja, mitä me lasihytissä tehdään, niin sitten uuniin, sulatan niitä muottiin. Mä niin kuin jatkojalostan sitä materiaalia, mitä me ollaan siellä hytissä tehty. Lasin tekeminen on äärimmäisen vaikeaa ja siihen helposti niin kuin tavallaan jää sen materiaalin vangiksikin. Eli tavallaan on vaarana se, että helposti jämähtää, jos oppii jonkun tekniikan ja sitten tuntuu turvalliselta, että nyt tämän mä osaan ja tässä mä oon hyvä. Mutta lasiin olennaisesti kuuluu se, että sitä on melkein pakko testailla ja ihan vaan puhtaasti leikkiä sen kanssa, mitä Oivakin teki tehtaalla puhaltajien kanssa. Ihan vapaata testailua ja leikkimistä ilman paineita onnistua. Awesome. It's good. It's really good. And then million more. Lasin tekeminenhän on niin kuin aina yleensä tiimityöskentelyä ja siinä mielessä niin kuin poikkeuksellista muihin materiaaleihin nähden, että siinä kaikki tiimin jäsenet on hyvin niin kuin tärkeässä roolissa. Parhaimmillaan se yhteistyö
sitä niin kuin kuvataan monesti, että se näyttää niin kuin tanssilta. Että siellä tiimi saattaa ihan hiljaa tehdä vaan, ettei ne keskustele keskenään niin töitä. Jokainen tosiaan tietää niin kuin tavallaan sen paikkansa siinä tiimissä. Ja se parhaimmillaan, niin se on upeaa katsoa sitä vierestä ja upeaa olla mukana osana sitä tiimiä. Siinä heitetään romukoppaan ekot ja hierarkiat, että siinä niin kuin jokaisella on ihan yhtä tärkeä rooli sen osalta, että se teos tai työ onnistuu, mitä ollaan tekemässä. This is what we are going to do. Okay. Yeah, and I need you to bring me some piece of white glass, so I can just make a wrap there. Yeah, and then. Mä tituleeraan itseäni lasinpuhaltajaksi, joo. Mutta kyllä mä niinku taidetta teen. Se lasinpuhaltajaksi tituleeraaminen on sellaista, että kaikki ei voi sanoa itseään lasinpuhaltajaksi, mutta kuka tahansa voi kutsua itseään lasitaiteilijaksi. Niin se on vähän semmoinen juttu. After that, I'm gonna heat it and twist it and that's it. Okay. Jos sieltä niin kuin 1500-luvulta otettaisiin lasinpuhaltaja tähän päivään, niin kyllä se sieltä sitä lasia ottaisi siihen pillin päähän ja puhaltaisi sen pikarin ihan varmasti, niin kuin nykyhytissä ihan yhtä lailla. Että hyvinkin samoilla metodeilla on tehty asioita satoja vuosia. Ne oli hyvin tarkkaan varjeltuja salaisuuksia, kaikki tekniikat ja tällaiset niin kuin, ja lasireseptit ja sellaiset, että niin kuin, ne on vasta oikeastaan niin kuin 1900-luvulla niin kuin jotenkin auennut. Ja tännekin niin kuin sitten tänne metsän keskelle, tänne Nuutajärvelle, niin kuin, tännehän roudattiin sitten ihmisiä tuolta, niin kuin olen ymmärtänyt, että Ranskasta tuli ne puhaltajamestarit niin kuin ensimmäiset. Ja mitkä sitten opetti täällä niin kuin mestareita, jotka sitten siirsi niitä oppeja niin kuin pojilleen tietenkin. Naiset piti niiden talouden pystyssä tai teki kaikki muut hommat, että miehet pääsi tehtaalle leikkimään. Joskus nuorempana se oli niin kuin jotenkin hirveän hauskaa. Piti tehdä aina niin kuin mahdollisimman suurta ja ei ollut väliä, vaikka niin kuin oli niin hikinen, että vaatteetkin niin kuin putosi päältä. Että se oli vain sellaista niin kuin mielipuolisen älytöntä. Että vähän niin kuin olisi mennyt saunaan ja ruvennut hakkaamaan halkoja niin kuin monta mottia. Mutta no, siinä on semmoinen niin kuin hulluus ja semmoinen niin kuin just se kuumuus ja kaikki sellainen, että kun siihenkin niin kuin tottuu. Mutta nykyään ei se niin ekstreeme ole. Siinä on samat elementit, mutta sitten haluan tehdä vähän sillain iisimmin asioita. Can you heat it a little bit? Lasi on semmoinen vähän niin kuin jos musiikista hakee, niin semmoista funkkia ja soulia. En mä usko, että on mitään materiaalia, mikä olisi niin nopea, että niin kuin siitä sulasta sellaisesta juoksevasta aineesta niin kuin tollaiseksi esineeksi. Sanotaan, että ei sitä niin kuin lasia voi pakottaa.
odottaa, että sen pitää niin kuin tavallaan niin kuin antaa vapaasti mennä. Niinhän se on kauniisti kyllä, niin kuin, mutta mun mielestä niin kuin kaikkea saa tehdä. Että niin kuin, se on kaunista, kun jos mahdollisimman vähän koskemalla pääsee niin kuin siihen lopputulokseen, mihin pyrkii. Mutta toisaalta sitten, jos sä koitat tehdä sen mahdollisimman, että se tekeminen on tavallaan niin kuin kaunista ja herkkää, niin sä teet vaan tietynlaisia asioita. Niin kyllä mun mielestä sille lasille saa pikkasen käyttää väkivaltaakin, ettei kaikki ole sallittua. I think it's about it. Okay. Yeah. Okay. Yep. Okay. Beautiful. Thank you. Nice work. Yeah. Voitaisiin sopia vaikka niin, että sinä teet kaikista semmoisia littania, että sinä vaan littaat tällä. Noa tuo meille väriä ja tehdään. Kysy, jos tulee jotain. Joo. Kun mä opiskelin Kuopion muotoiluakatemiassa, niin musta tuntui, että mä yritin just valita, että voisiko tällä alalla tehdä jotain muuta kuin lasinpuhallusta, koska koko ajan pienenee ala niin kuin Euroopan laajuisesti ainakin, niin yritin valita muuta, mutta sitten se materiaali vei kuitenkin mennessään. Sitten 2021 lähtien on ollut täyspäiväisesti lasinpuhaltaja ja taiteilija, että ei ole ihan itsestäänselvyys tällä alalla, mutta niin kuin mahdollista kuitenkin. Onneksi. Jotenkin lasin niin kuin, värin toistaminen ja se, miten niin kuin, valo heijastuu siitä. Ja ylipäätään niin kuin, värit on mulle tosi tärkeitä, niin sit se, miten se lasissa toistuu se väri ja miten monia erilaisia värinkäyttötekniikoita on. Se kyllä kiehtoo loputtomasti lasissa. Kun siitä oivan teoksesta heti lähti, että mä haluan tehdä jonkun kaaren, jotka yhdistyy tähän Gateway-sarjaan, mitä mä oon nyt kehitellyt ja ajatellut paljon, mikä on siis erilaisia portteja, jotka vähän niin kuin vie erilaisiin maailmoihin kenties. Me tehdään väritestejä sitä mun varsinaista teosta varten, jossa puurunkoinen kaari päällystetään pienillä palleroilla. Niin me testataan nyt, että mikä väri olisi paras näistä erilaisista mintuvihreistä sävyistä. Yhdellä värillä. 600 samanväristä palloa. Jos laitat kyylarissa tonne vasemmalle, siellä on spring green, niin mä tiedän huomenna nämä värit, että mikä on mikä. Vasemmalle sinne saranan puolelle. Joo. Mä koen, että lasi on vähän niin kuin yhteinen kieli, että vaikka sä menisit johonkin lasihyttiin tai tehtaaseen jossain ulkomailla, niin sä tiedät ne perusteet ja sä tiedät sen rytmin ja mitä tapahtuu seuraavaksi. Näiden palleroiden tekeminenkin on niin tavallaan yksinkertaista, että ei tarvii muuta kuin ohjeistaa se, että millaista muotoa ollaan hakemassa. Ja sitten se on jo ilmiselvää tavallaan lasinpuhaltajalle, koska se osaa sen kielen, että miten se tehdään. Niin sit voi keskittyä vaikka juttelemaan kuulumisia. Käännä vielä kerran, niin se vähän jää. Tuli taas pallo
paljon, mutta ehkä se on ihan hyvä. Tässä on ollut vähän sellaiset muutoksen tuulet, mutta musta tuntuu, että jotenkin semmoinen leikkisyys ehkä kuitenkin jollain tavalla säilyy tai välittyy siitä, että riippumatta siitä, että mitä minä teen. Itse jotenkin näkisin vielä, että näissä gateway-ajatuksissakin on todella paljon niin kuin lapsuuden muistot edelleen. Mä jotenkin yritin ehkä lähteä, että no mitäs nyt, mitä minun sisältäni tulee, mutta sitten se päätyi olemaan taas niin kuin lapsuuden muistot siitä. Me ollaan siis mun veljien ja lapsuuden ystävien kanssa aina paljon vietetty aikaa metsässä. Ja siellä oli sellaisia niin kuin, nuoria koivuja, jotka teki tällaisen kaaren. Ja sitten se edusti meille lapsen mielikuvituksessa niin keijuporttia, että jos sä kävelet siitä keijuportin ali ja ajattelet jotain toivetta, niin sit sä ikään kuin astut maailmaan, jossa se toive on jo totta siellä keijuportin toisella puolella. Niin sitten nämä kaariteokset on myös vähän just sellaista, niin kuin, että siinä on myös se muutoksen teema, että jokin muuttuu, kun sä astut sinne toiseen maailmaan, missä sun tulevaisuuden toive on totta. Niin. Ehkä tämmöistä lapsen mielikuvitusta, leikkisyyttä ja herkkyyttä näissä tulee tulevaisuudessakin olemaan. Ei ole mitään. Mä ajattelin, että kirkasta valkoisella pohjalla tai opaliinipohjalla. Yes. Joo. Ja katsotaan minkä kokoisen mä siitä teen. Niin, vähän fiiliksen mukaan. Katsotaan kuinka Joo. Joskus lukion jälkeen mä olin Sivarissa ja sitten mä ajattelin, että vähän tällaisena välivuosihommana niin voi opiskella lasenpuhallusta. Sitten sillä teille mä oikeastaan jäänyt sen jälkeen. Se oli sen verran kivaa. Joo. Mä otin varmaan koko hytin pisimmän pillin. Minkä takia mä pidän lasin puhaltamisesta, että se on aina tiimityötä, mä lähes aina tiimityötä. Sitten kun on tehnyt jonkin aikaa lasia, niin kaikki oppii tavallaan sen saman prosessin. Ja sitten kaikilla on sama päämäärä. Joo. Okay. Mun mielestä lasinpuhaltajat on niin kuin lähtökohtaisesti avoimia niin kuin opettamaan ja jakamaan tietoa. Ja se on mun mielestä tärkeää myös alalla. Ja oikeastaan lasinpuhallus on todella vanha käsityöperinne. Ja mä luulen, että ilman tätä yhteisöllisyyttä se ei olisi pysynyt yhtä vahvasti ajan tasalla, mitä se on pysynyt tähän päivään asti. Puhalla vielä. Okei, stop. Nopea flash. Mä oon aina tykännyt tehdä käsillä. Se on haastavaa, mutta sillä tavalla, että se motivoi opettelemaan ja se vetää puoleensa. Se kiehtoo mua, että niitä eri tekniikoita ja eri työvaiheita on loputtomia ja niitä voi aina opetella uusia. Ja no, ehkä ennen kaikkea, että se on hauskaa. Taas meillä tälle koolle naava. Hiina ja hiina. Oh. Koille ottaa pari tohon vähän niinku sisälle.
Puhalla. Mä oon viimeiset 3 vuotta mä asuin Bornholmissa Tanskassa. Ja se on pieni saari ja se on Itämeren ympäröimänä ja se meren äärellä asuminen vaikutti mun tekemiseen vahvasti. Ja siinä Oikan teoksessa mä näen myös siinä jotain semmoista, joka muistuttaa mua Suomen vesistöistä. Jotain semmoista ehkä järvimaisemaa tai jotain saaristomaisemaa. Ja noissa mun omissa teoksissa mä oon sitten vähän koittanut, ei nyt suoraan niin kopioida semmoista järvimaisemaa, mutta semmoisia tiettyjä tekstuureja ja heijastumia ja pintoja, mitä mä oon nähnyt Itämeren rannoilla tai Bornholmin rannoilla. Niin mä oon koittanut sellaista jälkeä saada toistettua noissa töissä. Okay. Ehkä se on enemmän semmoinen Toikan asenne laajemmin Toikan tekemisessä, mikä on mua inspiroinut tässä prosessissa. Semmoinen vilpittömyys ja ennakkoluulottomuus. Kiitos. Jätä siihen penkkiin vaan. Joo. Helmi, jos mä pidän noita postisaksia, niin lyöksä tuolla puikolla? Okei, mä nostan ilmaa. Lyö. Yes. Yes. Kiitos. So Slade, thanks for assisting me. Of course. All right. Lasin ilo on siis se mun koko työskentelyn alku ja juuri, että siksi mä teen sitä nyt 3. vuosikymmentä. Että joka kerta kun sinne hyttiin menee, niin on ihan yhtä lailla pikkutyttö, joka hyppii siellä taputtaen käsiin, jos näkee jotain, että joku onnistuu tai tulee ihanaa tai vielä ihanampaa jälkeä kuin mitä oli kuvitellut. Help turn and hold it up a little bit. Mä tiedän hytissä tasan tarkkaan, mitä mä haluan ja mitä mä oon tekemässä. Että se on jännä. Ja se ei ole sillä tavalla tietoista, vaan että se vaan semmoinen sisällä oleva palo syttyy siellä. On se olemassa muutenkin, mutta se määrätietoisuus ja jokaisen liikkeen semmoinen tarkkuus on olemassa. Se ei ole helppo materiaali. Pitää todella niin kuin kunnioittaa sitä sen halua mennä tai olla menemättä johonkin muotoon. Että kyllä mä pystyn aika pitkälle jo tässä vaiheessa niin kuin teknisesti olemaan se, joka päättää, mutta aina ei voi olla ja silloin se on niin. Sen ehkä mä itse näen parhaiten nyt näissä tämän näyttelyn töissä. Ne ei halunnut tulla semmoiseksi kuin mä olin ajatellut. Tuli semmoinen nöyryys siihen uudestaan taas siellä lasiin, että nyt mun pitää vaan miettiä ja keksiä ratkaisu tähän. Mun taiteellinen kieli ja ulosanti on nyt tällä hetkellä umpilasi, jossa tulee sitten taas sen umpilasin oma paino vastaan, niin mun on ollut pakko valita siihen joku muu materiaali, joka tukee sen teoksen muotoa, mutta ihan konkreettisesti antaa sille lasin painolle vapauden olla mikä se on, ettei se hajota itse itseään. Se kunnioitus niin kuin materiaalia kohtaan yleisesti, niin se on se
tietynlainen semmoinen se arvokkuus tai tietynlainen niin kuin ainutlaatuisuus, mikä siinä materiaalissa mulle on. Se sen olemassaolo on niin järisyttävän ainutlaatuista ja kaikin puolin kallislaatuista, että mä haluan kohdella sitä niin kuin sen vaatimalla arvokkuudella ja se on ollut aikamoisen kynnyksen yli kiivettävää, että on tavallaan uskaltanut ajatella tuovansa siihen lasin kanssa yhtä arvokkaaksi ja siihen viereen muita materiaaleja. Mun lähtökohdat on ollut maljakoissa ja pulloissa ja tämmöisissä rasiamuodoissa, niin sieltä hyppääminen niin kuin tämmöisen veistostaiteen kelkkaan, niin se on vähän jännittävää, mutta hirveän antoisaa. Se vapaus tuntuu jotenkin loputtomalta ja välillä ideat pursuilee ihan holtittomasti. Ja sitten sieltä jää joku semmoinen yksi vaikka pieni juttu, että hei, toi olisi teknisesti mahdollinen. Tai tota mä haluan kokeilla. Mä uskon, että nimenomaan tämä näyttely antoi mulle rohkeutta siihen kokeiluun. Että se kuvailu, minkä mä sain Helmiltä aluksi, on ihan nyt just sitä ydintä mielestäni, mitä mä oon tekemässä. Eli riskien ottaminen ja uuden oppiminen ja kokeilu. Kuitenkin sit päämäärä mielessä, että sitten kompromissien kautta, jos on pakko, niin lopputulokseen. Either it has to be like perfect you or then far from it. I like this. Now it's going in two directions. Mä saan oivasta inspiraatiota joka tapauksessa. Sen ei tarvitse olla vain tuo yksi teos, mutta kyllä se teos toi mulle myös semmoista taas uutta näkemystä oivan siitä mielettömästä monipuolisesta ajattelumaailmasta ja siitä, kuinka hän on valmis niin kuin tavallaan mihin vaan ja se ajatus siitä, että mikä tahansa on mahdollista ja aina voi kokeilla ja et ole koskaan tavallaan valmis siinä taiteellisessa ajattelussa, että eteenpäin vaan. Pretty good. We'll go upstairs. Okay. Great. Thank you.